Stenfors. Sipronen hakee sitten toiselle puolelle. Ei kuitenkaan onnistu. Hienosti tulee teko paikkaan siitä ja hyvä laukaus takakulmaan ohittaa. Ohittaa sitten pariinkin otteeseen Leevi Werneri Kainulainen, kyllä osoittanut mailanäppäryyttään Haukkala. Laukoo ja laukoo pallon yläkulmaan. SPV tasoittaa lukemat yhteen yhteen ajassa 12-20. Konsta Haukkalan laukaus on nyt kyllä tarkka yläkulmaan. Sipronen. Mäkinen laukoo päin Peltoarvoa. Samalla ottelun viimeinen minuutti ensimmäisestä erästä liikkeelle. Mäkinen. Todella hieno kuvio ja sieltä pallo maaliin. Steelers menee 2-1 johtoon. Erinomainen kuvio. Hieno ylivoima maali Steelersille. Virkaveljellä sitten 8 torjuntaa, että molemmissa päissä maalivahdilla riitti. Riitti töitä ja tähänkin erään Painilainen ottaa heti ensimmäisen torjuntamerkinnän. Molkka pyrkii sinne hakemaan kääntölaukausta. SPV pääsee tämän tilanteen puolustamaan. Keskinen! Venyttää maaliverkkoa heti tähän toisen erän alkuun ja SPV tasoittaa lukemat 2-2 ajassa 20-28. Tässä vastahyökkäyksessä on vauhtia ja on myöskin sitten viimeistelykykyä. Peltoarvo. Paikkaa Uusilaitilalla. Uusilaitilan laukaus epäonnistuu. Irtopallo lopulta sitten pomppii kyllä Steelersin kannalta todella epäonnisesti maaliin. Tuon jälkimmäisen tilanteen vielä maalivahti. Maalivahti Painilainen pystyy torjumaan, mutta sitten vaan tässä vaihdossa tarjoutuu erinomainen paikka Ville Kuuselalle. Kapteeni Kuusela kuitenkin suuntaa laukauksensa selkeästi yli maalin. Hieno riistopeli Jukka-Pekka Peltoarvolta ja kyllä siinä Peltoarvo tuulettaa tilanteen jälkeen. Koski pääsee sitten uittamaan lukemat 4-2. Peltoarvolta todella iso työ tähän maaliin. Tässä nähdään Peltoarvo. Saa sitten palloa enää hyökkää tovereille viereen. Stenberg. Ahola, paikka laukaus, tarkka laukaus, todella tarkka laukaus alakulmaan. Ja kyllä Steelers penkki, kyllä penkki nauttii näistä onnistuneista suorituksista. Siinä mä haastattelussa, kun oli ensimmäisen erätauolla Steelers pelaaja, niin sieltä myöskin sanottiin, että penkki lähtee hakemaan, mutta yläkulmasta menee selkeästi ohi. Steelers pelaajien kautta tosin 10 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä ja Jeri Heikkilä. Tuuletukset perään ja 2 sekuntia päälle 7 minuuttia vanhentunut toinen erä, niin SPV menee nyt sitten 5-3 johtoon, jälleen 2 maalin johtoasemaan. Koski. SPV pääsee pallon kanssa vaihtamaan uusia miehiä kentälle. Urmas. Vaarallinen syöttö tulee Koskelle. Näin! Steelers kääntää ja Stenberg pistää lukemat 5-4. Välittömästi rokottaa Steelers tästä. Urmas pelaa kyllä vaaralliseen paikkaan Koskelle. Näin sitten sieltä pääsee herkullisesti Steelers verbaalisen palautteen antamassa Valtteri Molkalle, että viimeistä kertaa kuulee napinaa näistä tuomioista. Ai mikä paikka pelataan siihen Stenbergille ja lukemat 5-5. Kaunis on tämäkin ylivoiman maali. Ja Steelers. Erikoistilanne osaaminen on tähän otteluun kyllä viritetty tappiin. Hieno paikka Stenbergille ja Stenberg 5-4 ja nyt mieli laukoo. Matalan laukauksen torjuu. Torjuu siinä hyvin. Mutta samassa vaihdossa sitten tulee paikalle Lintula ja Lintula siirtää SPV:n aika varkain 6-5 johtoon. Hieno paikka puolestaan. Näytti jo nimittäin siltä. Allekirjoittanut kyllä hetken aikaa hiljaa täällä, että Kauppinen maalin edustalle ja maalin jälkeisestä vaihdosta hautaa ja ohjaa pallon maaliin. On itsekin vähän häkeltynyt, että miten tuli. Noinkin hyvä pallo maalin edustalle ja Markus Hautaojan.
Ottila vahvasti olisi menossa. Sitten ne panokset kasvavat, mutta en pidä myöskään siitä. Tosi peli määrittämästä. Tuomas Mustonen avaa tähän erään maalihanat, minuutti 25. Pelikello vierähtänyt eteenpäin ja Mustonen jatkaa sitten tätä saakaa, mitä tässä ottelussa ollaan nähty, missä puolustajat onnistuu maalin teossa. Jeri Heikkilä. Uusi Laitila sortuu pallon menetykseen ja paikkaa oman virheensä, mutta pallo jää elämään sitten siihen SPV. Maalin edustalle, sieltä sitten laitetaan pallo pömpeliin ja Stevers tasoittaa heti välittömästi lukemat 7-7. Penkillä ilo ylimmillään. Kolme ja syvänen syy jatkuvan joukkueen jatkuvan pelitapa. Jeri Heikkilä laittaa pallon maaliin, niin hetkellisesti katkeaa sitten kuuluttajan. Kuuluttajan kuulutukset. Koski, Hankkio, Jeri Heikkilä. Peltoarvo. Kuuseva keskustassa ja mikä syöttö tulee Sami Koskelta ja sieltä sitten pallo uudestaan verkon perukoille SPV 9-7. Todella hieno syöttö Sami Koskelta. Nyt kopsuu kyllä siinä määrin, että seuraamuksia tulee kotijoukkueelle. Nähdään rangaistuslaukaus. Molkka. Varsin perinteinen on tämä rangaistuslaukaus ja onnistuneesti pallo sisään. Homma toimii. Järvisen iltapuhde ei ala. Hävisti ensimmäinen laukaus ja selän taakse menee. Sami Koski maalin tekijänä. Samalla kun täällä rupesin. Steelers selvittää tämän erikoistilanteen. Ja rystyltä pistää kapteeni Mäkinen lukemat 10-9. Ja onhan siellä kapteenillakin hymy herkässä. Mäkinen onnistuu. Kas näin rystypuolelta ja nyt menee sitten etukulmasta. Viitanen ei pääse siinä keskustasta sitten Stenberg laukkomaan ja näin sitten lähtee SPV:n purkupallo ja pallo menee maaliin ja lukemat 11-9. Steelersin taivaalla F-liigassa päättyy sitten tähän otteluun. Toivotaan Steelersin kannalta mahdollisimman pikaista palaamista miesten pääsarjatasolle.